Hei vaan kaikki, täältä Madeiran lämmöstä. Tänään puhumme maailman loistavimmasta ja parhaimmasta tavasta rikastua. Mutta ei äkkiä, sinun pitää toteuttaa 3 asiaa. Rekrytoi, markkinoi, jälleenmyy ja tee hommia vähintään 2 tuntia viikossa, niin tämä upea urheiluauto voi olla sinun. Hei, onko totta, että joka toinen uusi amerikkalainen miljonääri tulee tämän järjestelmän kautta? Kyllä, se on totta ja se pitää paikkansa. Tämä ei ole huijausta. Verkostomarkkinointi on maailman paras bisnes rikastua ja se pitää paikkansa. Tämä ei ole palturia. Nämä tuotteethan ovat todella hyviä. Minun ihoni on silkin pehmeää. Kyllä, se pitää paikkansa. Ja kun liityt tiimiimme, saat ensimmäisellä viikolla näin paljon rahaa. Ja toisella viikolla näin paljon rahaa enemmän. Ja mitä enemmän jälleenmyyt, rekrytoit, markkinoit, sitä enemmän rahaa tulee. Rahaa tulee niin paljon, että et itse edes huomaa sitä, miten paljon sitä niinku tulee. Tämä on loistavaa. Tämä on loistavaa. Minä jätän työni ja rupean verkostomarkkinoijaksi. Niin minäkin.